Tää niinku sivusta seuraajana niin tuntuu siltä, että kyllä mä haluaisin olla tuolla kehässä, että mä saan paljon paremman aikaiseksi kuin nämä tuiset täällä. Tuntuu siltä aina välillä, mutta siis joo, kyllä niinku mä oon nyrkkeillyt niin kauan, että nyt kun on taas ollut melkein vuosi taukoa ja muuta, niin kyllä tässä niinku kyllä se nyrkkely alkaa vipattaa niin sanotusti. Sinä olet monia kertoja varmasti joutunut vastaamaan siihen kysymykseen, että mikä sinua oikein nyrkkeilyssä niin viehättää, että näiden sanotaanko nyt 10 vuosien ajan jaksat edelleenkin elää niin vahvasti nyrkkeilyllä? Niin siis se on varmaan jonkunlainen elämäntyyli, että mä oon 27 vuotta pyörinyt näissä kuviossa, niin kyllä siinä niin kuin jonkunnäköinen semmoinen tunne jää, että no sitten kun itse nousee tuonne kehään, niin se on semmoinen fiilis, että siellä sitä ei oikein pysty niin kuin missään muualla saamaan, että varsinkin kun sä treenaat sen niin pitkään aikaa siihen yhteen otteluun ja sitten kaikki tapahtuu siellä näin nopeasti, niin se on niinku se on jotenkin semmoinen fiilis, mitä ei pysty sanoilla kuvailla edes. Niin, mitenkäs se 16-vuotias nuori poika on muuttunut siitä ajasta, kun hän oli erään Hella Halmeen kanssa kehässä Porvoossa. Muistan, että silloin sanoit suurin piirtein näillä sanoilla, että minusta tulee maailmanmestari ja olympiavoittaja. Mutta sinusta tuli kaksinkertainen Euroopan mestari. Niin, ei riittänyt vielä ainakaan rahkeet, että katsotaan lähteekö tässä vielä uutta nousua tekemään, mutta kyllä mä niinku oon päättänyt, että kyllä mulla ainakin yhden ottelun pitää vielä ottaa, että katsoo, että mihin rahkeet oikeasti riittää. Kun nyt mä pääsen eka kuntoutuu kunnolla ja treenaamaan kunnolla silleen, että oikeasti niinku tietää osaavansa ja jaksaa olla siellä kehässä ja pysyy se räjähtävyys ja muu niinku kaikki erät, niin kyllä mä toivon ainakin pääseväni ainakin kerran vielä kehään. Tänä iltana tämän ottelun jälkeen, joka tovin kuluttua tässä käynnistyy, niin tulee sinulle tuttu mies kehään, moninkertainen harjoitusvastustajasi Kolbeinn Christensen, joka nyt joutuu sitten ottelemaan Pavlo Krolenkoa vastaan, kun Mikael Mielonen loukkaantui. Minkälainen kaveri on islantilainen, nyt jos ajatellaan, että sinä esittelisit hänet ja esittelet hänet sellaisille katsojille, jotka eivät nyrkkeilystä ole niin perillä? Joo, siis sehän on melkein mun pituinen ja mun raamiltaan rakennettu kaveri ja sen takia me pidettiin se monta vuotta mun sparripartnerina. Ainakin niin kuin silleen, että alkusparit oli hänen kanssa välillä. Hänellä oli viimeisiä sparreja, mitä niin kuin matsiin valmistautuvia sparreja, mutta enimmäksi me käytettiin häntä enemmän niin kuin alkusparreissa, että päästään vauhtiin, koska hän oli silloin niin alkuvaiheessa, että hänellä oli 4 erän kunto ja se on pitkä, tosi teknillinen kaveri, ei ehkä maailman nopein, mutta kyllä se kun 2 metriä, 110 kiloa kippaa, niin kyllä se tuntuu. Kiitoksia Robert Helenius tästä vierailusta täällä selostamossa ja me päästetään sinut jännittämään sitten mitenkään Henri Malmström kehässä pärjää ja oikein hyvää kesän jatkoa sinulle. Kiitos. Ja toipumista niskavammasta ja toivottavasti nähdään sinut pian kehässä. Toivottavasti. Kiitos. Tsemiä. Kiitos. Näin Robert Helenius täällä selostamossa kertoi tuoreimmat kuulumiset ja nyt me siirrymme kehään, jossa nähdään Henri Malmström ja hänen vastustajanaan sitten Tšekin Daniel Bajo. Henri Malmström, joka ottelee tässä punavalkoisissa pöksyissä, hänen vastustajansa Daniel Bosacek, nyrkkeilijä. Bajo on 26-vuotias, 175-senttinen, Malmström on 31-vuotias ja hän on otellut ammattilaisena 3 ottelua, näistä voittoja on tullut 2. Ja hän aloitti ammattilaisena suurin piirtein tasan vuosi sitten ja hänellä on ollut takana myöskin hyvä amatööriura
Henri Kujanpää valmensi Helsingin urheiluseuran kasvattia, joka otti ensituntuman nyrkkeilyyn jo 10-vuotiaana. Amatöörinä hän Malmström otteli kaikkiaan 26 ottelua ja on myöskin amatöörinä Suomen mestaruuden voittanut A-junioreissa ja taisi sitten B-junioreissakin tulla hopeaa. Ja tuo miesten mestaruus tuli vuonna 2021. Daniel Bajo on myöskin viihtynyt kehässä pitkään. Ammattilaisura alkoi 17-vuotiaana 2015, joten tuollaista amatööriuraa hänellä ei varsinaisesti ole takanaan. Hän on todella nuorena aloittanut ammattilaisena ja Malmström, joka vasenkätinen ja yleisöön menevä ottelutapa, tekee sitä nyt koko ajan. Hänellähän on erittäin persoonallinen ottelutapa. Hän saattaa kesken tuossa touhua vaihtaa vasenkätisestä oikeakätiseen ottelutyyliin ja sotkee sillä tavalla vastustajien pasmoja parhaansa mukaan. Ja Malmström on tietysti, Aki, sinullekin tuttu kaveri kehässä ja nimenomaan tuo persoonallinen nyrkkeilytyyli on hänen tällainen tavaramerkkinsä. Kyllä joo, ja mutta teknisesti on hyvä kaveri kyllä, että niin tuo nyrkkeilytekniikka, niin kuin tuolla hengalla tulee noin nyrkkeilijät yleensä, niin niillä on kyllä tuo tekniikka hyvin hallinnassa, niin kuin varmaan aikaisemminkin sanonut, ja niin, nythän tää on lähtenyt tällä vähän mittaille vielä liikkeelle, että Baso menee välillä vähän ylemmäksi, vähän alemmaksi tuossa, eli antaa itsellensä jalota löysää, että siinä vielä joutuu nyt sitten Malmström vähän hakemaan sitä tähtäintä, että mihin se lyönti kannattaisi lyödä, että kannattaisiko tähdätä suoraan niin kuin rinnan korkeudelle, kun kaveri on vielä tuossa niin kuin yläasennossa, vai mitä teki? 30. No. Ja tässä nyt näitte, että hieman siinä Malmström jo tätä pikkuista tavaramerkkiä meinasi käyttää, mutta hyvävoimaisen oloinen hän on. Ja totta kai ensimmäisen erän jälkeen pitääkin vielä tällä tasolla olla hyväkuntoisen oloinen. Ja silloin kun Malmström on kehässä, niin kyllä yleisö tykkää tästä touhusta. Se on elävää työskentelyä ja kuten sanoit, niin teknisesti me erittäin puhdasta ottelemista, vaikkakin tuo persoonallinen ottelutapa, mutta sehän on tietysti hyvä ominaisuus, että pystyy tuollaisen persoonallisen lähestymistavan kehässä ottamaan. Joo, tuo ensimmäinen erä nyt oli taas tällainen perinteinen vähän mittailuerä, niin kuin näitä useasti käy niin, että siinä vähän kaverit vähän katsoo toisen tyyliä tarkemmin ja sitten se lähtee tämä ottelu toivottavasti ja todennäköisesti vähän enemmän vauhtiin tässä toisessa erässä nyt sitten. Ja tuolla Henrillähän on hyvä, silloin on aina on noita kannattajia täällä matkassa mukana. Se on saanut hyvän niin kuin jengin taakse, että täällä on aika hyvä fiilis silloin, kun aina Henkka ottelee. Kyllä. Ja nimenomaan tuo kannattajaryhmä, niin Malmström itse myy nuo liput vielä kannattajille, niin tsekkikaveri Baso on otellut 42 ottelua. Kokemusta on, mutta tuo Sarake voittojen osalta näyttää vain 3. Mutta nämä 2 voittoa, jotka ovat, tai näistä 3 voitosta 2 ovat tulleet tyrmäyksellä, joten tuo yllätysmomentti siellä joka tapauksessa roikkuu. Edellisen kerran tsekkikaveri kävi kehässä huhtikuun lopussa. Joo, ei ole mikään helppo otettava, että aika eläväinen on vielä ainakin, että nyt kun vielä kunto on kohdillaan vielä tokassa edessä, niin aika tähtäintä on vaikea saada kohdalle. Niin. Ja hän on tällainen imuttajanyrkkeilijä, joka nyt voisi toi Henkka koittaa esimerkiksi etummaisella ottaa tuplana sen etummaisen, kun se vetää päätään aina pikkasen alta pois, niin tuplalla siitä kiinni ja sitten siihen takimaan, että katsotaan. No. Baso on kyllä nopea. Niin se on nopea ja myöskin tuo sivuttaisliike on ihan kunnossa.
No, sitten taas niin kun, nyt päähän sillä liikkuu Basolla hyvin, mutta vartalossahan nyt olisi vartalon kautta voisi lähteä sitä lyöntiä hakemaan sieltä ne osumat, koska vartalohan se ei pysty sivusuunnassa niin hyvin liikuttamaan. Nyt on sitten erässä sellainen kyttäysvaihe vähän, että mitä seuraavaksi tässä tapahtuu. Nyt on jo tutustuttu niin sanotusti. On nautittu alkudrinkit ja nyt sitten siirrytään alkupaloihin. Juuri näin, mutta ei vielä syttynyt sillä lailla, mutta Baso liikkuu kyllä tosi hyvin ja niin kuin sanottu, ylävartalo on pitää liikkeessä, niin sinne ei ole todellakaan helppo osua. Mutta nyt ehkä se etumaisen käyttöön pitäisi nyt aktivoida Henri niin kuin huomattavasti, että se pystyy nyt sillä hakemaan sitä paikkaa. Että ei tyydy pelkästään pitää sitä suoraan tuossa sitä käyttää, vaan nyt lyömällä sinne siis. Ja näin, tämän minä pitäisin kyllä tasas. No joo, ei kumpikaan tehnyt oikeastaan tässä mitään, että tämä oli nyt tällainen tutustumisvaihe 2, vaikka oltiinkin toisessa erässä, niin joka tapauksessa niin nyt ei saanut kumpikaan otetta toisesta siellä. Tämän ottelun kehätuomarina on Mika Lindgren. Ja arvostelusta sitten huolehtivat Jere Kanninen, Jarkko Ojapalo ja Sakari Lähderinne. tämmöinen ottelu niin on loppujen lopuksi aika vaikea arvostella, koska kumpikaan ei oikein saanut osumia, eikä voisi sanoa siltä pohjalta, että kumpi oli parempi. Ehkä tietysti kotikatsomo näkee enemmän Malmströmin tekemisiä, mutta silloin unohtuu, mitä vastustaja on tehnyt sen eteen, että Malmström on tehty vähän asettomaksi. No juuri näin. Tämä Basohan on ottanut kevyessä sarjassa aikaisemmin, ottanut esimerkiksi semmoista kaveria vastaan, kun sitä Louis Richardia vastaan Englannista oli aika kovassa nousussa siihen aikaan, että tätä pidettiin niin kuin aika kovanakin prospektina sitä Richardia, mutta eli ihan kovia kavereita on kohdannut. Ja nämä vastukset ovat juuri suomalaisille hyviä, koska ne opettavat kyllä, että tekemään jotakin ei enää vanhoilla eväillä pärjätä. Ja kyllä tässä nyt täytyy sanoa, että Malmström on vähän ihmeissään. No jotain täytyisi. Ja kyllä siellä hänen kulmassaankin mietitään nyt tarkasti ja katsotaan, että mitä voitaisiin tehdä. Joo, että se on niin kuin näin, että suomalaiset nyrkkeet on harvemmin on eläväisiä. Niin täällä on vähän totuttu se, että kaksi totemipalloa keskenään ja sitten katsotaan, mutta tällä nyt vähän turhan sarkastikkiin sanottuna, mutta kuitenkin, että kun tyyliä on niin paljon erilaisia, niin välillä on hirveän haastava ottaa sitä tämmöisen kaverin kanssa, kun ei ole koskaan tämän tyylistä varmaan Henrikään ei koskaan varmaan kohdannut. Ei. Ne mitä ottelut, joita minä olen Malmströmiltä nähnyt, niin vastustaja on ollut, niin kuin sä sanoit, tällaisia totemipaaluja, jotka pitävät niin sanotusti nyrkkeilykielellä paketin kasassa ja ottavat vastaan kiltisti sen, mitä tuleman pitää. Että no nyt se Baso niin kuin rupesi tottelemaan meitä. Meitä nimenomaan. Meinasin sanoa, että siinä Malmström vähän tuhlasi voimavaroja taas muutaman iskun verran. Ja jokainen ohilyönti, se kuluttaa voimia, samoin kuin näihin puolustuksiin. Nyt Malmströmkin joutuu ottamaan siinä vastaan. Siis väli tulee jo. Kyllä. Ja nimenomaan jokainen ohilyönti kuluttaa voimia, jokainen iskusarja puolustukseen, tuohon suojaukseen kuluttaa voimia. Ja täytyy tarkkaan harkita, että mihinkä niitä voimia käyttää. Mutta nyt olisi kyllä syytä niin etumaisen käden käyttöön niin aktivoida. Nyt hän ei lyö niin ollenkaan etumaisen kädellä. Että nyt pitäisi valmistella sitä omaa niin ottele sille etumaisella, hakee etäisyyttä, vähän sekoittaa kaverin pasmaa. Nyt sä vaan odotat, mitä tapahtuu.
No niin. No nyt. Vaikeaa on. Ei. Mitä? Sinne kun katsoo nyt, kun Malmström tähän kulmaukseen meidän eteemme kävelee, niin vähän oli sellainen ilme kasvoilla, että ei hitsi, mitähän minä nyt keksisin tähän jotain. Kuunnellaan nyt sitten, mitä sieltä tulee ohjetta kujan päältä. Joo, ei. Saatko sinä selvää? Minä yritän kyllä kuunnella, mitä sieltä... Et ilmeisesti nyt siinä on, että kun takinmaisella vastaan pyrittäisiin niin hakemaan, että sitten kun se kaveri lähtee ryntäämään, niin se takinmainen niin vastaan. Mutta nyt pitäisi kuitenkin huomioida se, että pitäisi sillä etumaisella valmistaa sitä hommaa. Niin. Sä aika usein sitä jäät jälkeen, jos sä pelkästään niin lähdet niin kyttää sitä takinmaista. Mutta toivotaan, että se lähtee nyt kohdalleen tosta. Ja nyt. No nyt aktiivisesti jo heti. No nyt käytetään etumaista sitten heti. Ja Vartaloon kiitos. Ja heti kun sitä etumaista käytettiin, siinä meni heti hyvä. Kyllä siinä niin pystyt hallitsemaan sitä ottelua, kun sä niin saat sen käyttöön. Ja sitten tulee taas tämä seesteinen vai ei tapahdu. Keep working, joo. Niin. Siinä oli jo aineksia tuolle oikealle, mutta ne menivät kuitenkin tuohon suojaukseen puolittain, joten täytyy sanoa kyllä, että Baso liikkuu kyllä niin hyvin, että ei hän saa kiinni. Malmström ei saa niin kuin tavallaan nyt häntä kiinni ja hän ei pääse sille omalle etäisyydelleen. Pitäisi pystyä leikkaamaan sitten käyttää sen etumasta. Sä pystyt sulkemaan sen reitin, kun sä käytät etumasta suoraan tai etumasta yläkoukkuja. Et nyt pitäisi aktivoitua pikkasen kyllä. Nyt Vartalo, hyvä. Vartalo. Ja uudestaan. Se tuntui jo kipeältä. Nyt kun mä saisin kerran sen tuplaetummaisen, mä haluaisin nähdä, että se löysi. Vielä puolisen minuuttia tätä erää jäljellä ja tämä vaikea vastustaja on. Ja nyt siinä oli jo paikka oikealle. Ja kunto tuntuu kyllä Basolla olevan kohdalla. Hän liikkuu todella paljon ja koko ajan. Ja nyt se tässä vaan pakottaa vähän liikkua eri suuntiin ja niin se on sitä sekoitettua pakkaa. Nyt pitäisi aktivoitua kyllä. Ja näin tämäkin erä on sitten takana. Ja 5. erä alkamassa, 4 erää takana ja takaa jo ei vielä ole tuottanut tulosta. Saa nähdä sitten, miten tuo Bason kunto kestää tätä liikettä. Toki hän tekee kyllä tuota liikesarjaa, hän liikkuu koko ajan samaan suuntaan. Se on tietysti sellainen asia, joka nyt ehkä pitäisi tuolla huomioida, että pitäisi estää se liikereitti ja sillä etumaisella ei päästä tuohon. Joo, sillä se saisi sitten se paketti aukikin ja sekoitettua kaverin tyyliin ja niin kaipaisin tosiaan nyt se etumaisen käden käyttöön, että nyt siinä pitäisi lähteä viemään tätä matsia eteenpäin. Nyt vaan jos sä odotat, niin sä saat odottaa kyllä. Eikä siinä mitään.
uskon, että Henri johtaa kyllä tätä matsia, että eihän Bason nyt kovin monta osumaa tuossa. Ei, se mutta, on kyllä. Mutta että saisi nyt vähän niinku selkeämpiä eriä itselle. Joo. Ja tämä on arvostelutuomareille hankalaa edelleenkin, koska erien alut kyllä Malmström on aina ottanut hyvin, mutta sitten tuo keskimmäinen minuutti on ollut vähän löysä ja sitten lopussa epätoivoisesti jotain haetaan. Ja nyt taas se Baso mielestäni on jäänyt vähän paikalleen. Joo, se Baso oli sitä mieltä, että tuli liikaa alas se lyönti, mutta ottelu jatkuu. Nyt näyttäisi turvotusta tuossa Bason vasemmassa kyljessä oleva. Olisiko siinä kylkiluuhun mennyt? Katsopas, näetkö sinä saman? Siellä on selvästikin noussut patti tuohon. Joo, kyllä. Tuon äskeisen iskun jälkeen. Siinähän voi olla uutta sinne sitten. Niin. Koska siinä voi olla, että siinä on vähän kylkiruu murtunutkin. Kyllä. Ja se on sitten kipeä. Se on kipeätä, joo. Mutta tässä vaiheessa tuo kipu ei tietysti tunnu. Adrenaliini on niin kova tuottoista tällä hetkellä tuolla kehässä, että se tulee sitten ottelun jälkeen. Mutta kyllä siinä selvästi on nyt sellainen. Se saattoi tulla tuossa äskeisessä tilanteessa. Joo, ja kyllä se, niin sen jälkeen näkyy, että Bason toiminta paljon varovaisemmaksi meni nyt. Että nyt vaan pitäisi prässää. Kyllä. Joo, kyllä nyt Bason aktiivisuus loppui tuohon. Nyt aletaan olla siinä vaiheessa. Pitää koko ajan sitä kylkeä. Joo. Aletaan olla siinä vaiheessa ottelua, että nyt yritetään vain selviytyä tämä erä loppuun. Ja sitten lääkärin pakeille tuo. Ja kyllä sieltä koko ajan tulee tuo sama kommentti kuin meiltäkin, että etumainen käy. Ja saisi nähdä, tuleeko hän sitten enää 6. erään, jos tuo kipu. Luvun lasku. Nyt meni kyllä meiltä ohi tää. Meiltä ohi, se tuli kyllä sellaisesta kulmasta, että en kyllä huomannut, että mikä. Katsotaanpas nyt kyllä sinne tuolla Bason kulmassa tätä kylkeä nyt vähän painellaan jäällä. Mutta tuo äskeinen luvunlaskun aloitus, se meni kyllä Joo, se tuli vasta isku ilmeisesti siinä, mutta ne oli just siinä kulmassa. Kyllä, joo. Ja nyt kun meillä ei ole tätä hidastuskatsomismahdollisuutta, niin emme pysty teitä valaisemaan, että mistä tuo kyseinen, mutta ehkä Kenny Stålhammar sen sitten kysäisee tuossa, kun ottelun jälkeen jututtaa Malmströmiä. Daniel Baso urheasti vetää tämän viimeisenkin 3-minuuttisen, jos se nyt niin kauan tämä erä kestää, niin joka tapauksessa tuosta kylkivammastaan huolimatta. No joo, sieltä tulee vaarallisesti. Tuo vasen eijäri nyt
Nyt täytyy olla Malmströmin kyllä tarkkana. Ja nyt. Ja todella räväkästi vetää vasemmalla. Joo, nyt Basu on niin sanotusti haistanut veren, että Kyllä. Nyt vaan Henri pitäisi oma aktiivisuus taas etumaisteille. Vähän tässä on itsekin varpailla koko ajan. Niin. Täytyy sanoa, että Markus Lammi on kyllä onnistunut erinomaisesti näiden parien rakentamisessa. Markus Lammi on niin sanottu matchmaker tässä illassa, joka on huolehtinut nämä parit, jotka kehässä ovat vastakkain. Kyllä suomalaiset ovat saaneet tehdä täysin iltapuhteen jokaisessa ottelussa. Kyllä, ja se on aina hyvä asia, ettei tule näitä ensimmäisen erän pikatyrmäyksiä. Ei niistä nauti yleisö, eikä niistä nauti kyllä suomalainen nyrkkeilijäkään, vaikka jos tuolta maalta tuodaan tänne kehäraakkeja, jotka sitten kestävät kehässä sen vajaan yhden erän, mutta nyt ovat kyllä nämä kaverit, jotka täällä on nähty, niin taistelee turhollisesti loppuun saakka ja antaneet suomalaisille vastusta ja oppia myöskin siinä ohessa tietysti tulevia otteluja silmällä pitäen, koska siitähän tässä paljolti on kysymys myöskin. No niin. Se oli sellainen ottelu ja ihan mielenkiintoinen kamppailu tämäkin. Joo. Omalla tavallaan, vaikka ei nyt ihan sellaisia nyrkkeilyllisiä hienouksia nähty, mutta nähtiin erinomainen taistelu ja nähtiin myöskin sitten sitä, että mitä voidaan oppia. Joo, ja sitten just niin kuin, että on olemassa niin paljon erilaisia nyrkkeilytyylejä, että ei ole että tuossa on niin monta mahdollista nyrkkeilystä, kun on eri persoonaa ja jollekin sopii joku tietty tyyli, jollekin toinen. Ja sitten tietysti me ollaan vähän tällaisia jäyhiä suomalaisia monesti, mutta sitten kun tulee se eläväisempiä kavereita, niin niiden kanssa pitää vaan pystyä ottamaan, että niin sekoittaa niiden pasmat. Ja Henri ihan ok, aktiivisempi olisi saanut olla etukättä enemmän, mutta niin siellä käydään nyt tsekkinurkkauksessa sitten keskustelua tuosta loukkaantumistilanteesta. Siellä tsekki kehäavustaja on sitä mieltä, että se tuli kyynärpäällä lyömisestä tuo vamma ja siitä nyt sitten puidaan. Mutta no, se on myöhäistä nyt puida enää. Mutta ei ole vorria niin kuin jalkapallossa. Ei, mutta saas nähdä nyt sitten tämän arvostelun kanssa, että mitä tapahtuu. Koska tässä nyt tietysti taas tämä niin sanottu kotikehän etu, että onko se vai eikö ole, että mitä tapahtuu ja mikä on pisteytys. Mutta Simo Rantalainen sen kohta kertoo, että voidaan kuunnella mikä tuo pisteytys. Tavallista kauemmin se kyllä kestää nyt. Jussi Niemonen siellä ynnää ja laskee näitä pisteitä tämän illan valvojana ja silloin kun näitä pisteitä ynnätään pitempään, niin se kertoo aina siitä, että siellä saattaa olla meillä jopa hajaäänituomio. Saas nähdä, miten käy. Minä ehkä veikkaisin hajaäänituomiota. Arvostelutuomareiden pisteisiin. We go to the scorecards after 6 rounds of boxing. Annetaan vielä kunnon aplodit molemmille gladiaattoreille. Tämä oli kissahiirileikkiä koko rahan edestä.
Arvostelutuomari Jarkko Ojanpalo pisteyttää ottelun 58-55. Judge Jarkko Ojapalo scores the fight 58-55. Ja arvostelutuomarit Jere Kanninen sekä Sakari Lähderinne pisteyttävät ottelun 57-56. Judges Jere Kanninen and Sakari Lähderinne see the fight 57-56. Kaikin tuomariäänin 3-0. The winner by a unanimous decision. Henri Malmström. Tiukalle meni. Malmström kuitenkin voittaa kaikin tuomarien 3-0, mutta pisteet kertovat todella siitä, miten tasaisena tämä kamppailu nähtiin. Nimittäin Jere Kanninen arvosteli tämän ottelun 50